10. päivä toukokuuta vietetään taas valtakunnallista unelmien liikuntapäivää ja sen kunniaksi Veikkaus ja Suomen olympiakomitea haluakin tietää, millainen olisi just sun unelmien liikuntapäivä. Oletko esimerkiksi aina halunnut uskaltaa hypätä kympistä? Tai heitellä Koreja Hannon kanssa. Tai lähtee rohkeamme. Tai pudista kavereiden kanssa puistossa. Tai vaikka tää. Entäs sitten ihan vaan joskus rauhoittua joogan parissa? Tai sit kokeilla jotain ihan uutta. Kokeilla omia rajojaan kiipeilyseinällä. Tai beachballissa. Tai sitten lähtee ihan vaan kävelylle hyvässä seurassa. Vai mitä, Lea? Hei, millainen on sun unelmien liikuntapäivä? Kerro se meille, niin se saattaa toteutua. Millainen muuten sun unelmien liikuntapäivä?